Moikka! Tervetuloa mun videoblogia seuraamaan. Tää on itse asiassa varmaan ensimmäisiä videoita, mitä mä julkaisen. Ja tässä on tosiaan mun valmentaja Timo Eloranta. Ja me puhutaan tänään vähän bikinifitneksestä lajina ja tuodaan vähän tämmöisiä omia näkökulmia lajista ja siitä, että miten me sitä toteutetaan. Ja myöskin vastaan teidän kysymyksiin, mitä te olette mulle Snappiin lähettänyt. Ja aloitetaan ihan sillä, että nyt on tullut Yleltä dokumentti, mikä käsittelee bikinifitnestä. Ja sä oot muun muassa siinä vierailemassa mukana ja sä oot nähnyt sen. Kyllä, me käytiin milloin? 2 viikkoa sitten käytiin katsomassa. Joo. Ja mä en tiedä, onko se tullut vielä julki, mutta traileri ainakin on tullut ja se oli aika puhuttava. Se oli jo, ja se itse dokkarihan tulee vissiin, eikö se tule tämän kuun lopussa ulos? Mä en tulee, tämän kuun lopussa tulee Yleltä ja siitä ehkä annettiin meille vähän eri käsitys, mitä se todellisuudessa sitten on. Niinhän media aina vähän tekee. Että oli itselle kanssa aika opettava kokemus siinä mielessä, että saa olla hyvin tarkka median kanssa. Kyllä. Mihin lähtee mukaan. Kyllä. Mitä mieltä sä oot? Sä oot nähnyt sen ennakkonäytöksen, niin ainakin mitä mulla tuli siitä trailerista, niin mä en oikein tiennyt, oliko se huonoa parodiaa, mutta en oikeastaan osannut niin kuin silleen itse traileria ainakaan saa maistua. Mutta mitä mieltä sä oot, että onko se todellista bikinifitnessä lajina, mitä siinä tuodaan esiin? No ei se ainakaan meidän toimintatapaa välttämättä. Toki osa varmasti tekee sitä niin, ketä siinä oli mukana. Ei siinä mitään, se on heidän tapansa tehdä asioita. Mutta se, että ei se kyllä tue omaa ideologiaa siitä, mitä se bikinifitness oikeasti on. Joo. Että ei se ole sitä itkua ja kärsimystä ja sitä ehdollistamista, mitä siinä annetaan niin kuin kuva. Että se bikinifitness on ihan samanlaista urheilua kuin kaikki muutkin. Et se on jotenkin jännä, että lajin sisältä edelleen nostetaan esille sitä, että tää on sitä kärsimystä ja itkua ja pitää nähdä, pitää tehdä uhrauksia. Ja toki kaikessa huippu-urheilussa pitää tehdä uhrauksia. Kyllä. Mutta ja priorisoida ehkä enemmänkin. Kyllä joo, mutta ei se antanut mun mielestä sitä kuvaa, mitä mä olisin toivonut lajista. Joo. Että se on kyllä totta, että musta tuntuu, että meidän lajissa on myös mukana tosi paljon ihmisiä, jotka hakee tätä kautta jotain muuta sisältöä elämäänsä ja halutaan nimenomaan korostaa semmoista tietynlaista kärsimystä. Että mennään vähän niin kuin liian täysillä siinä lajin mukana ja unohdetaan se kaikki muu elämä, jolloin ehkä syntyy semmoinen kupla itselle, että se on tosi niin kuin... Ja nimenomaan hyvä, että nostit ton kupla esille, kun se on nimenomaan se, missä ihmiset ehkä elää eniten. Että eletään siellä niin sanotussa fitnesskuplassa, mikä sitten taas ei kanna kyllä mihinkään. Se kantaa 1 tai 2 kisat ja sitten se on siinä. Mutta tää pitäisi kuitenkin olla ihan samanlaista urheilua kuin vaikka se yleisurheilu. Nimenomaan. Et ei siinäkään niin kun tähdätä yhteen kisaan kaikkea ja sitten se ura on siinä, mutta tässä se jotenkin on sellaista, että... Niinpä. Mä muistan, kun mä tulin eka kertaa juttelemaan sun kanssa, niin mäkin olen käynyt valmentajia läpi ja jutellut aika monen valmentajan kanssa. Ja mulla oli tosi pitkään siinä, niin kuin sanotaan vuoden verran, kun mulla ei ollut valmentaja lainkaan ja mietin tosi tarkkaan niin kuin sitä seuraavaa valmentajaa. Niin mä muistan just, mikä niin kuin mulla silloin oli aika ratkaiseva tekijä, oli just se, että sä nimenomaan korostit sitä, että sä haluut, että mulla on elämä tämän lajin ulkopuolella, mikä on myös mulle erittäin tärkeää. Että mä en ole ikinä halunnut niin kuin tehdä periaatteessa uskontoa tästä asiasta itselleni, että se on joku kultti, mihin mä nyt kuulun, että mun täytyy luopua kaikesta muusta. Totta kai priorisointi kisakaudella varsinkin on niin kuin tärkeää, mutta että se ei ole semmoista niin kuin, nimenomaan mene överiksi, koska ei kukaan ihminen jaksa semmoista sekoamatta niin kuin oikeasti vuosia. Ei, ja nimenomaan kun puhutaan vuosia, kyllähän jokainen, niin kuin, mä oon monesti sanonut sitä, että kyllähän kaikki saadaan kuntoon ja kaikki saadaan tekemään asioita se 20 viikkoa. Mutta mitä sitten, kun pitäisi mennä 4 vuotta? Niin, nimenomaan. Yleensä se ihminen ei ole siellä enää. Ja toki bikinifitness on tosi tuore laji. Se kun on valmentanut muissa lajeissa, niin ehkä tuo itselle semmoisen näkemyksen sieltä, että tässä lajissa vielä eletään sitä syntyvaihetta. Joo, kyllä nimenomaan. Että siellä ei myöskään, että tähän lajiin on vielä helppo tulla mukaan 27-vuotiaana ilman minkäännäköistä taustaa. Ja sitten ei olla valmiin lähteä sieltä, että tosi monessa lajissa sun pitäisi olla jo silloin tehnyt se kaikki juniorityö. Nimenomaan, tosi vaikea mun on esimerkiksi lähteä taitoluistelijaksi enää. Niin että on sinänsä, tää on hyvä laji siinä, että tämän pystyy missä tahansa iässä vielä aloittaa.
Mutta sitten pitäisi ne realiteetit muistaa, että ei sinne voida lähteä niin kun nyt on ruvennut tulee lajiin koko ajan enemmän urheilijoita mukaan, ketkä on pikkutytöstä tai pikkupojasta asti tehnyt juttuja. Kyllä. Niin ei voida samalla viivalla olla tietenkään sitten. Että ei niin. Joo, se on ihan totta. Mutta siinä on myös meillä valmentajilla se tekeminen. Että ei pitäisi niin kun ehdollistaa niin paljon niitä asioita. Ja haastaa myös sitä urheilijaa, antaa sille urheilijalle sitä vastuuta. Nimenomaan mä itse asiassa tänään tapasin yhden tytön, joka oli hän just kyseli susta valmentajana ja sanoi, että oli harkinnut sua, mutta oli saanut sit halvemmalla jonkun toisen tiimin, mikä oli sit niinku lähinnä kusahtanut ja hän niinku siinä sit selitti sitä niinku koko keissiä ja sanoi, niinku, että voi olla, että hän nyt vaihtaa sit valmentajat, riippuu vähän niinku niistä hinnoista, niin mä niinku nostin nimenomaan sen esiin, että haastaako se sun valmentaja sua, että taputtaako sua selkää ja on silleen, että hei tosi hyvä, vai onko se silleen, että sulla on ihan sikana, tai niinku, että osaako se haastaa sua ja motivoida sua ja olla sun valmentaja, vai onko se joku tyyppi, joka antaa sulle jonkun ohjelman ja on silleen, että sitä ei oikeastaan kiinnosta, mikä sä oot siellä lavalla. Niin, kun mulla on sitten taas se, että mun mielestä ne ohjelmat ei välttämättä no jos viime syksyä miettii. 8 urheilijaa, 4 oli SM-finaaleissa, huono sijoitus taisi olla 14. Eli kaikki oli kuitenkin SM:ssä 15 parhaan joukossa. Suurin osa oli ensikertalaisia ja yhdelläkään niistä ei ole edes harjoitusohjelmadietä. Ei yhdelläkään. Niin ei sillä harjoitusohjelmalla tehdä sitä tulosta. Sitten taas hirveän moni niin kun on sitä mieltä, että sillä harjoitusohjelmalla tehdään se tulos. Ei sillä tehdä sitä tulosta. Et kyllä se lähtee sieltä niin opettamisesta ja siitä urheilijan halusta oppia niitä asioita. Nimenomaan, että opetellaan miten treenataan ja sitten onhan niinku eihän mullakaan ole tällä hetkellä, että mulla on totta kai niinku me ollaan sovittu, että kuinka paljon me treenaan ja näin ja mitkä ne tehot on, mutta just se, että kyllä pitää periaatteessa niinku siinä vaiheessa kun lähtee niinku SM-tasolla kilpailemaan, niin kyllä mun mielestä olisi hyvä, että sä tiedät, niinku osaat myös itse niinku ottaa vastuut siitä ja osaat treenata sen tarvittavan treenin sitten siellä. Kyllä siis siitä se lähtee kaikki niin kuin mun mielestä. Että hirveän usein tässäkin lajissa toitotaan sitä, että ravinto on kaiken A ja O, ravinto on kaiken. Totta kai ravinnolla on tärkeä rooli, mutta kyllä se harjoitus määrää sen, että jos sä et osaa harjoitella, niin se on ihan sama mitä sä syöt. Kyllä se, niin kuin se ravinto auttaa sua sit siinä palautumiseen, mutta kyllä se harjoitus määrää sen, että kuinka hyvä sä oikeasti sit oot. Joo, siis nimenomaan varsinkin tässä lajissa, jossa kyse on siitä, että me treenataan meidän fysiikkaa, niin kun muokataan meidän kehoa, niin jos sillä ravinnolla varmaan sit enemmänkin on merkitys siihen, että kun sä diettaat, että se, niin periaatteessa että se paino tippuu ja näin, mutta se ei määrää sitä muotoa tai tulosta, mikä susta niin tulee. Se mahdollistaa kyllä sen ja ehdottoman tärkeä osa lajia se ravinto, oikeanlainen ja oikea määrä, mutta kyllä se niin kuin enemmän lähtee siitä tekemisestä. Kyllä, et ehkä toi niin kuin ravinnon merkitys on ehkä tärkeämpi sitten tämmöisille laihduttajille. Tai niinku tiedätkö silleen, meidän lajissa ei niinku, aika moni muuten musta tuntuu niinku fitnessessäkin vielä on niinku, että jengi ei ymmärrä, että tää ei ole mikään painonpudotuskilpailu esimerkiksi dietillä. Kyllä. Siis että ei se, mutta sekin on varmaan sitä, että laji on nuori vielä. Et kyllä niinku jos miettii, että missä me ollaan nyt eletään 2017, niin missä me ollaan 2022 esimerkiksi. Nimenomaan. Niin laji on varmaan mennyt hirveitä harppauksia eteenpäin. Toivottavasti ja vähän selkiintynyt ja niin, ja eikä tarvitse välttämättä puhua näistä asioista enää niin paljon sitten. Että joo, siis tuntuu, että on niinku vuosia junnataan niinku kahden semmoisen, että joko niinku fitness on ihan paskaa tai tosi ehdotonta ja sitten on niitä, jotka on silleen, niin kuin mullekin yleensä kun mä oon jossain, niin mä sanon, että mä oon dietillä, niin mua säälitään. Voi ei, mä oon ihan silleen, että niin kuin, että mä voin ihan hyvin. Eikä mikään muutu siellä kuitenkaan. Niin, ja mä voin kyllä syödä. Et välillä Kemi sanoo joillekin, että mä aina itse asiassa syödä enemmän kuin sä. Niin kuin oikeesti. Niin, monet fitnessurheilijat syö enemmän kuin se niin kuin normaali toimistotäti sitten tekee. Että siis kyllä. Varmaan kaikki urheilijat syö oikeasti enemmän kuin sitten. Kyllä. Mutta onhan medialla on roolinsa varmasti lajissa. Joo, ja ihmiset unohtaa sen, että median tarkoitus on puhuttaa, saada klikkejä. Media saa palkkaansa niiden klikkien kautta ja nimenomaan otsikointi ja tämmöinen niin kuin asioiden dramatisointi on se ydinasia niin kuin mediassa. Mutta varmaan voidaan todeta, että meitä on aika monta tässä lajissa yhtä monta tapaa
myös toteuttaa On. tätä bikini-fitnessä ja ylipäätään fitnesslajeja. On siis niinku, kyllähän niitä löytyy, tapoja löytyy erilaisia ja sit mulla on taas itellä ehkä kans se, että mä oon niin kunnianhimoinen myös valmentajana, et en mä päästä myöskään sinne lavalle, jos ei se urheilija antanut tänne päin niitä asioita. Et periaatteessa voi sanoa, että aika paska ihminen tekee bisnestä. Et kyllä sitä on niinku joutunut tekemään raakoikin päätöksiä, että pahimmillaan kisadietti on lopetettu 3 päivää ennen kisoja. Joo, ja siis kyllä niin kuin mä oon itse ollut aina sitä mieltä, että jos on takahuoneessakin vielä semmoinen olo, ettei niin ole tyytyväinen, niin en mä sinne lavalle niin mene. Et mun mielestä myös täytyy ylipäätään niin tässä lajissa, jos sulla tulee jotain ongelmia, niin täytyisi vähän kunnioittaa lajiikin sen verran, että et sä niin mene väkisin sinne lavalle, jos ei se oikeasti jollain tapaa ole niin oikein. On se kunto niinku, tai terveys. On, mutta lajin suuntaan hirveästi menossa kuitenkin eteenpäin tällä hetkellä. Että on siellä niinku hyvää työtä tehty kaikki sen eteen. On ja taso nousee onneksi. Nousee koko ajan. Se ei ole enää ihan sitä, mitä se oli niinku ekoilla kerran. ei onneksi. Ja sit just se, että mitä se on taas 5 vuoden päästä. Se tulee olemaan. Ja onhan toi ollut vähän semmoista, että alkuun kaikilla oli Kilpi-Rauhasen kanssa ongelmia ja sitten kaikilla oli säästöliekkiä ja nyt on, mikäs nyt on boomin tällä hetkellä menossa? Mä en tiedä. Nyt on vähän tommoista niinku... No nyt on kisa siitä, kuka syö eniten. Joo, ja myös se, että täytyy mennä aika vegenä ja niinku semmoista niinku erikois. Niin, koitetaan niinku se, että mä oon myös ehkä siinä mielessä vähän erilainen, että ei oo myydä mitään niinku hienoa. Niin, että niinku... just vähän silleen tavallaan vanhan liiton meiningillä, mutta kuitenkaan ei. Tai tietysti silleen niinku... Joo, tää on vähän semmonen, että tästä tulee koko ajan uusia juttuja ja täytyy pitää pää kylmänä, ettei niinku mene niihin trendeihin. On siis niinku trendithän tulee ja menee, ei siitä pääse mihinkään, mutta ei se niinku... Se tylsä perustekeminen ei muutu mihinkään. Ei. Ja se on se, mikä tuo sen tuloksen. Kyllä, ja sit nimenomaan muakin valmentajana aina niin kuin vähän huvituttaa se, että lähinnä semmoinen kysymys, että on kyse mistä tahansa, kenen tahansa tuloksista, tavoitteista tai mistä tahansa, niin kaikilla meillä kuitenkin tietyt asiat ei ikinä muutu. Tietyt asiat, siis kaikki niin ruokavaliosta lähtee aina siitä samasta rungosta. Kuitenkin on se sitten, että yleensä määrät vaihtuu ja sitten mennään vähän allergioiden mukaan, jos niin menee, mutta ei siellä niin tarvi olla mitään spesiaalia. Ei, ja siis se, että se mikä on, niin mä en kiellä mitään ruokaa. Periaatteessa, jos sä jaksat itse laskea, niin sit sä lasket sen. Et ei se kisakausi on asia erikseen, mutta sitten kun mennään kisakauden ulkopuolelle, niin jos sä lasket itse ne ruuat sinne mukaan, niin sit se on, eikä niitä tarvii laskea niin grammalleen mun mielestä. Et niinku, mä en sitä vieläkään, niinku, että tässä lajissa mennään vähän sillä että ympäri vuoden pitää mennä niinku grammalleen ne ruokamäärät. Ei se oo sit niinku mun mielestä enää, se ei oo tavallaan elämää kuitenkaan. Ei, ja sit niinku, kyllä periaatteessa tässä lajissa, niin kyllä se niinku, kyllä mä osaan niinku sanotaan 100 grammaa kanaa niinku silmämäärin kattoo itselle, niin 150 grammaa, niinku, että sen verran kauan on sitä tehnyt, ettei sitä niinku offilla tarvii enää niinku oikeasti vaan kautta vetää. Ei, onko sillä mitään väliä, että onko siinä sit 102 vai 108 grammaa vai 100 grammaa, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Nimenomaan. Että tämmöiset asiat, niinku, että ei tää ole mitään ydinfysiikkaa ja tässä tehdään liian erikoista, halutaan niinku dramatisoida asioita. Joskus niinku, mä väitän, että aika monen niinku tämmöiseen loppuun palamiseenkin, mitä mullakin oli silloin, niin liittyy myös niinku periaatteessa elämäntilanne. Että jos sulla on oikeasti tosi erikoinen elämäntilanne, stressaava tai mitä tahansa, niin myös se vaikuttaa tosi paljon. No ne on syynä ehkä 95% epäonnistuneista kisadieteistä. Et kyllä voisin melkein väittää, että jokainen kisadietti, minkä itse on joutunut katkaisemaan tai mikä on valmennuksessa katkennut, niin siellä on taustat löytynyt sit kuitenkin joku muu syy periaatteessa. Et siellä on ollut vaikea parisuhde, työt on vaihtunut, kiireet jossain muualla tai jotain muita tällaisia tekijöitä, mitä sitten ei välttämättä oteta huomioon ollenkaan. Nimenomaan, ja sitten kun ne on niin semmosia arkisia asioita, niin ihmiset ei niinku, haluta aina etsiä se joku syy sieltä. Et niinku, mä oon joskus kuullut, että esimerkiksi muuttaminen on ihmisen elämäntyyli on 3. stressaavin asia, mutta sitten kuitenkin se on, että jos sä nyt vaikka muutat ja
vaihdat työpaikkaa ja paikkakuntaa samaan aikaan kun sä oot kisadietillä, niin on se oikeasti aika iso stressi kaikesta muusta kuin siitä kisadietistä. Se on todella iso stressi kaikesta Niin. muusta. Ja sit se on niinku se, mikä sua yleensä kaataa sinne. Et ei se, harvemmin se on oikeasti itse laji, mikä kaataa yhtään ketään. Niin, sitten mä oon kanssa aina sanonut, että elämäntilanne on tosi tärkeä, niin kuin se, että sulla on mahdollista periaatteessa vähän olla itsenäinen ja omistautua sille asialle sillä hetkellä. Kyllä, ja se tuki sitten taas toisaalta kotonon kanssa se, että mikä tulee, niin se on ihan korvaamatonta. Nimenomaan, ja se, ettei niin kun, mikä mulla on aina, minkä mä oon kokenut välillä jotkut, jotka ei välttämättä, mulla on aina ollut tosi hyvä tuki, mutta välillä on joutunut keskustelemaan siitä asiasta, että niin kun periaatteessa niin kun ymmärretään sitä, että se on kuitenkin aika pieni aika ja niin kun se ei ole pysyvä se kisadietti nimenomaan ja mieluusti niin kun sun täytyy vaan tehdä niitä valintoja, että sä lepäät sen viikonlopun, etkä sä oon niin kuin bilettämässä. Et ne on vaan sellaisia asioita, mitä sun pitää tehdä, mutta se on joka kilpaurheilus. On nimenomaan, siis se on joka kilpaurheilus. Tässä on vähän se, ja kyllähän sä voit ulkona käydä. Siis joo, eihän se sitä estä, mutta se, että tuut sä aamu 4 kotiin vai tuut sä 12 kotiin, niin se on aika iso ero. Ja nimenomaan, ja sitten se, että nimenomaan, että jos sä niinku et priorisoi noita asioita, jotka huolehdi sun levosta, niin se ei ole lajin vika sit, jos tulee oikeasti väsy, vaan se on niiden sun omien valintojen niinku vika siinä vaiheessa. Ja fitness on vielä siitä jännä, että harva meistä pystyy tekemään tätä täysammattilaisena, koska tästä ei makseta. Niin täytyy muistaa myös se, että tosi moni kilpaurheilija, mitä vaikka joku joukkuelaji, jotka tekee ammatikseen sitä, niin niillä on treenit, niillä on päikkärit, ne syö, niillä on vaikka pelit tai treenit ja ne menee nukkuun, mutta meillä aika usealla on niin kun siihen vielä 8-10 tuntia duunia päivässä, niin silloin se lepo on vielä tärkeämpää. Se on, ja sit se on yleensä ensimmäinen asia, mistä laiminlyödään. Se on niin kuin yleensä, kun sitä ei urheilija sitä ajattele, että itse asiassa kirjoitin tosta sinne Facebookiin silloin viikko 2 sitten just siitä, että kun se on se uni, se on niin tärkeää, että ei se, että se urheilija yleensä rupeaa, no mä nukun 5 tuntia, että mä kerkeen tekemään kaikki muut asiat, mutta samaan sä kaivat sitä oikeasti sitä maata sieltä omien jalkojen alta. Kyllä. Että jossain vaiheessa se sitten sortuu. Mä luin joskus jonkun jutun silloin, kun mä itse kärsin unettomuudesta, että ihminen pärjää niinku ilman ravintoa niinku pidemmän aikaa, mutta saattaa kuolla alle viikossa unettomuuteen. Et se on kyllä niinku aika tärkeä juttu. Mut hei, tuleeko sulla vielä mieleen jotain, missä haluaisit avautua tästä? Niitä varmaan tulee täältä. Niitä varmaan tulee, ja me lähdetään purkaa sitä ja katsotaan mitä sieltä tulee. Ja eiköhän me tässä saada keskustelua sit samalla niitä. Ihan vaan.